Hatala. Pallon takana jättää siihen Gaspari Kile ja sen jälkeen aukeaa Emeli Salinille paikka. Nyt sötsi Slovakia oikein huolella omassa päässä. En tiedä mikä oli ideana, mutta se oli sellainen, joka koituu kohtaloksi. Hastala takaisin Lastikalle. Lastika keskustaan ja nyt tulee sitten se läpi jo. Nehila syöttää viereen ja sieltä tulee Slovakia tasoitus. Sieltä tulee se läpi jo, mitä ei saisi tulla. Tätä ei oikein ollut nähtävissä. Se oli yksi harrasyöttö ja todella vikkelä kiinnittu sitten muuten Peter Nehila karkaa ja tarjoilee vielä Lukas Kujelille. Joo, nyt oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Slovakia ykköskenttä pääsi pallolla sisään tähän mennessä. On käytännössä ollut vaan karvoissa puolustusasetelmissa. Ja nyt heillä ei ole ihan hirveitä. No nyt tulee paikka ja sieltä tulee maali. Se on jälleen tämä Suomen ykkönen, joka onnistuu. Nyt Emeli Sali riistää ja Niko Salo kiittää, kuittaa ja nyt voi huutaa Salo. Heikkilä. Tykkyläinen hieno syöttö Konsta Tykkyläiseltä. Koneen lapa heilahtaa ja Eetu Sikkinen tällä kertaa viimeistelemässä. Se oli vahva vaihto Suomen kolmoselta ja aika lailla murskaavaa pelaamista tuota Slovakiaa vastaavaa vastaan. Ja Sikkisellä helppo työ viimeistellä. Vielä jää se ensimmäinen MM-kisamaali odottamaan Kailiala ja sieltä nousee käsi pystyyn rangaistuksen merkiksi, mutta eipä tule rangaistus täytäntöön, koska Mikko Kailiala onnistuu ensimmäisen kerran maalin teossa. Hetken päästä Slovakia saa Kvasnica myös kentälle, mutta saakin sen vielä nopeammin kuin toivoi, kun Justus Kainulaisen laiton laukaus lähtee ja riman kautta taitaa painoa verkkoon ja Suomi onnistuu viime tipassa tekemään sen ylivoimamaalin, joten siinä tapauksessa voidaan sanoa, että nyt on jo parannettu viime kisoista. Nyt on 100%. Näin. Norja on myös mukana. Sali riistää jälleen Johanssonin paikka. Nyt saadaan vetoa jo maalia kohti ja se toinen tuottaa tuloksen. Emeli Salin hoitaa jälleen sitä, missä hän on oikeasti, uskallan väittää, maailman paras pallonriistäjä. Riistää palloa ja Sami Johansson yksi maailman parhaista maalitekijöistä osuu. Ja kun Petteri Kotilaista on turnauksen alla puhuttu, niin Rasmus Kainulainen samalla tavoin sellainen pelaaja, jolla sieltä yllätysvalmiutta löytyy, suunnaton määrä. Juuri näin. Nyt tulee sitten Sikkisen paikka ja taas hieno maali Eetu Sikkiselle, toinen maali. Ei nyt ihan identtinen, mutta vähän kuin peilikuvana tehty maali. Nyt sitten Oskari Heikkilä tarjoilee syötön Sikkiselle. Jälleen Klobučnik maaliltaan pois. Dudovic. Dudovic haastaa, mutta Kailiala riistää ja Heikkilälle maalin eteen. Siitä tekee Suomi 8. maalin ja se tulee oikeastaan sillä reseptillä, millä Suomi on